Ja nyt me toivotaankin sitten tervetulleeksi tänne Rita Kostamon. Sä tulet myöskin tuolta Järvenpäästä, eikö niin? Täällä on Järvenpää nyt vahvasti esillä. Ja kyllä. Mä vähän sinusta tuolta googlasin netistä ja tiedän jo, että olet yrittäjä ja teet vapaaehtoistyötä, oot kunnanvaltuutettu. Harrastat avantouintia, osaat tehdä luistimilla piruetteja ja sirklata. Mutta myöskin puhut paljon siitä, että silloin kun oot aikoinaan tullut Suomeen, että miten sinua on autettu ja miten se on tukenut sinua pääsemään tähän, että olet päässyt sirklaamaan ja opettelemaan tai harrastamaan havaintouintia ja kunnanvaltuutetuksi ja niin edelleen. Niin siitä me nyt halutaan kuulla ja ole hyvä, Rita. Vai sulla oli toi? Ehkä ei tarvitse kahta mikrofonia. Ennen kuin siis vastaan hänen kysymykseen tai jotenkin mä haluaisin siis oikeasti sanoa, että kovasti kiitoksia. Kiitoksia, että sain juuri tämä mahdollisuus tulla tänne. Tänne oli todella kiva, kun sain juuri kutsu, että wow, taas mä oon menossa jonnekin puhumaan. Ja se on tosi mahtavaa, että otetaan myös huomioon tietysti maahanmuuttajataustaisia juuri, että he voivat myös tulla puhumaan omista kokemuksista. Ja että tosi hyvä juttu. Eli mä ehkä esittelen vielä lyhyesti, vaikka olen puhunut minusta, mutta mä olen siis Rita Kostama ja olen kotoisin Ruandasta. Ruandasta lähdin niin sieltä sitten vuonna 1994, silloin kun Ruanda syntyi sisällissota. Ja sitten tulin tänne Suomeen, mutta ennen kuin tulin Suomeen matkaan, niin kesti noin 4 vuotta. 4 vuotta sitten olin siellä Afrikassa, asuin monissa eri maissa, olin turvapaikanhakijana ja elämä ei ollut tietysti helpoa. Etsi pakolaisstatusta monta kertaa on hakenut, mutta onneksi sitten loppujen lopuksi sain tuolta Senegalista. Senegalissa vasta sain ja sitten pakolaisstatukseen. Se oli aivan upea, että vihdoinkin ainakin nyt mä oon jotakin, mä oon pakolainen. Tietysti pakolaisten elämä ei ole helpoa, mutta mä sanoin, että ehkä oli hyvä, koska mä tiedän myös, miltä tuntuu oikeasti olla myös turvapaikanhakijana. Että se on aika huolestuttavaa ja juuri äskenkin puhuttiin juuri paperitomista, että on ollut yksi niistä, joilla ei ollut papereita, että sekin on kyllä aikamoinen vaihe. Ja sitten tuli Suomeen, mites mä tulin, eli siellä Senegalista sitten kun sain juuri pakolaisistatukseen ja sitten YK-pakolaisjärjestö lähetti hakemuksen juuri, että kiintiöpakolaisuus listalle sitten päästettiin tänne Suomeen. Se oli vuonna 1998. Se vuosi on todella mulle tärkeä, että juuri sai papereita sinne samana vuonna myös sai turvallinen koti. Se oli aivan upea. Tuli sitten Suomeen. En mä oikeasti tuntenut Suomesta paljon mitään, mutta näki lyhyesti, kun oli puhuttu, että Suomi on turvallinen maa, on rauhallinen maa. Ja jos päästä sinne, sitten voi ehkä juuri päästä rakentamaan omaa elämää. Ja meille kerrottiin silloin, että varmasti Suomi sopii teille hyvin, meidän perheelle hyvin. No sitten me uskoimme ja luotimme siihen ja tulimme Suomeen. Se oli itse asiassa 2 päivää sitten, nyt tuli 19 vuotta täyteen, kun tuli Suomeen.
25. päivä syyskuuta. Se on semmoinen päivä, mitä mä en voi unohtaa. Se oli tosi mahtavaa. Niin, miten mä sain niin hyvän alun. Se alkoi samana päivänä oikeasti, kun juuri tuli lentokoneesta ja huomasin, että siellä lentokentällä joku odottaa meitä ja sanoi, että tervetulleita. Se oli ihan heti niin kuin liikuttu. Siis se oli niin liikuttavaa siellä, että vihdoinkin sain niin uusi maa ja voi ihan vapaasti lähteä juuri kävelemään ihan vapaasti. En mä, että tarvitse niinku pelata. Se oli aivan upea. Ja sitten lähdettiin Turkuun. Turku on ollut minun ensimmäinen kotikaupunki. Niin siellä tietysti ihan tavallisesti oli sosiaalityöntekijöitä odottamassa meitä. Ja he otivat meitä vasta ihan hyvin. Ja siis he näyttävät, että he haluavat oikeasti meitä. Siis me ollaan ihan niin kuin hyväksytty se juttu, mitä jäi mulle. Ja tietysti ei osattu kieltä ja sitten lähdettiin nopeasti kielikurssille ja siellä sitten opettajat puhuivat suomea, ei hirveästi ymmärretty, mutta kuitenkin se juuri elee ja näkee, että he haluavat auttaa meitä. Siis niin kuin, että haluavat, että me opimme. Ja sitten mä muistan myös, kun tulimme, eli siellä sosiaalityötoimistolla oli yksi työharjoittelija, nuori tyttö, joka oli samanikäinen kuin me. Ja hän niin nopeasti ystävystyi meihin ja minä mun siskon. Ja sitten otin meidät heidän perheeseen. Ei, se oli niin kuin, se oli tosi kiva. Tietysti mä on ollut ongelma, koska mulla ei ollut perhe, tai kun lähdin sieltä kotimaasta, niin olin 15-vuotiaana ja mä jouduin jättämään mun vanhemmat, äiti ja isä. Sitten kun tuli tänne Suomeen, sitten juuri löysin ystävää, joka vei minut sinne heidän perheeseen ja he ottivat minut ihan niin kuin perheenjäseneen. Se oli ihan niin kuin mahtavaa, että kyllä tämä kaikki onnistuu. Ja sitten hänen kauttakin on saatu sitten paljon ystäviä ja on järjestänyt juhlia ja kutsunut meidät siinä. Ei se mitään. Ja sitten aina kun menee juhli, hänen juhli sitten tutustuu sinne ystäviin ja sitten kuuntelee myös mitä he tekevät. He olivat samaikäisiä kuin me, mutta tietysti kun itse on ollut siellä Afrikassa siis mä en pysty jatkamaan opintoa, niin he olivat niin kuin vähän edellä minun, niin kuin, mitä mä sanon, heillä oli juuri ne asioita, mitä ehkä minullakin olisi ollut, mutta juuri tämän pakolaisuuden takia sitten mulla ei ollut samanlaisia asioita, mitä heillä oli. Koulutus, he olivat juuri valmistumasta juuri ammattista ja itsekin enkä osaa puhua kieltä ja en voi lähteä heti kouluun. Se oli myös aika niin kuin surullista nähdä, että miksi juuri minä. Niin, mutta heidän kautta sitten mun mielestä on ollut kiva, kun esimerkiksi he puhuivat kaikki koulujärjestelmistä, että joo, kyllä te voitte mennä opiskelemaan ja täälläkin aikuiset pystyy opiskelemaan, naiset pystyy opiskelemaan ja ei mitään ongelmaa. No sitten lähdin itsekin sitten koulun kielikurssin jälkeen, eli tuo kotoutumiskurssin jälkeen. Sitten meni, tai siihen kotoutumiskurssiin kuului myös työharjoittelujakso. Ja pääsin sitten harjoittelemaan kaupassa.
Ja mä muistan, kun työharjoittelujakson jälkeen mä pyysin työpaikkaa. Ja sitten moni vaan sanoi, että tätä ei pysty. Ja sitten siellä oli yksi nuori tyttö, joka oli saman aikana kuin minä työharjoittelijana. Hän vaan jäi sinne töihin. Ja mä se oli niin tuskarista, niin kuin siinä, voi ei. No, mutta sitten juttelin juuri mukavien ihmisten kanssa, jotka oikeasti näytti, että he tukevat meitä ja haluavat, että meidän elämä jatkuu eteenpäin. Sitten itsekin lähdin sitten jatkamaan kielikursseja. Ja se oli mun mielestä niin kuin kiva, että aina kun juttelin heidän kanssa, sitten he sanoivat, joo, sä voit tehdä näin ja näin. Ja sitten muuttiin tietysti sieltä Turusta, kun mä tutustuin mun tulevaan aviomieheni. Ja sitten sieltä muuttiin Espooseen. Ja sieltä sitten hain töitä. Sekin oli aika vaikea alussa, mutta sitten Espoo-kaupunki sitten tarjosi minulle, tai antoi minulle työpaikan. Tietysti myös on, kun itse aina oli huomannut, että ehkä ei pysty, kun hakee töitä, ei saa töitä. Se on ollut myös semmoinen, että ehkä mä en pysty. Mä muistan, kun mä lähdin haastatteluun, siis oikeasti minua jännitti kovasti, että mitä minä puhun siellä. Mutta no, minä sain kuitenkin vihdoinkin kutsun. Oli pakko lähteä. Sitten kun lähdin, niin siellä oli tosi mukava esimies. Voi sanoa kiitos vielä hänelle. Että hän vaan sanoi mulle, että no, kyllä sinä pystyt. Ei se mitään. Sä menin siellä tarhaan. Mun ensimmäinen työpaikka oli päiväkodissa. Mä olin laitosapulaisena. He sanoi, että joo, kyllä siellä opetetaan, näytetään, miten ne autetaan. Siellä ei mitään hätää. No minä lähdin sinne sitten. Työntekijät olivat tosi mukavia. Ja alussa puhuttiin englantia. Ja sitten he sanoivat mulle, että no Rita, sun pitää puhua suomea. Mä sanoin, en minä pysty. Sitten sanoin, no, me puhumme sinulle sitten suomea ja sinä vastaat englantia, jos et pysty. Mutta lupa, että säkin yrittää. Sano, joo, yritän. Se oli tosi kiva, kannustavaa. Ja sitten myös he neuvoivat mua, että voi työn jälkeen mennä opiskelemaan lisäkieltä. Ja sitten mä pyysin lupaa, että saanko mennä aikaisin aamulla töihin ja sitten työn jälkeen menee opiskelemaan kieltä. Ja työnantaja sanoi, että joo, kyllä onnistuu. Mä tein sitä varmasti 1,5 vuotta ja sitten löysin itseäni sitten tuo Espoon liiketalousinstituutissa. Eli siihen sitten meni opiskelemaan yömerkonomiksi ja opiskelin sitten suomen kielellä. Ja valmistuin vuonna 2005 yömerkonomiksi. Siellä oikeasti koulussa ei ollut helpoa, mutta ainakin rehtori oli tosi mukava, että aina mä juoksin hänen luo. Kysyin, hei, nyt mä en ymmärrä, mitä me teemme. Meidän ei ollut silloin ehkä suomikieli tukiopetusta. Sitten muiden maahanmuuttajataustaisten kanssa menimme kertomaan tai pyytämään rehtorilta, että voimmeko saada suomikieli opetustuki. Ja me saimme. Se oli tosi kiva. Ja sitten aina rohkaisi meitä. Ja kiva. No sitten. Sitten kun on huomannut, että koulussa kaikki on ihan ok, ja sitten työharjoittelun aikana meni sitten takaisin kaupan, syystä toiseen tienä, ja sitten sain työpaikka sieltä. Ja sitten tietysti oli kasvanut, ja sitten sain niin lapset, eli mä oon äiti myös, mulla on 2 lasta, ja nyt meni. Te voit varmasti nähdä siellä mun, mä oon siis, mulla on
tilitoimisto kotona. Siellä on sitten heidän valokuvat. Ja sitten jossain vaiheessa, kun mä olin aituisilomalla, mulla oli 2 lasta ja tietysti mulla oli työpaikka myös. Mutta sitten mä mietin, että mitä oikeasti mä haluan tehdä. Haluanko se jäädä sinne kaupaan ihan loppuelämäni tai mitä mä teen? No, olen hakenut omaa alan töihin, mutta en saa mitään vastausta. No, sitten mä muistin, että kyllä koulussa oli tosi kiva olla. Ehkä mä haluan ne taas kouluun. Sitten hakeuduin ammattikorkeakouluun. Ensimmäisellä kokeilulla mä en päässyt läpi. En saanut sitten paikan. 1 pisteestä kiinni oli. Ja sitten huomasin, että ehkä kieliongelma oli, koska siellä piti kirjoittaa ECtä. Ja ehkä mä ymmärsin kaikki, mitä he kysyivät, mutta kirjoittaminen oli mulle hankala. Sitten lähdin taas kielikurssille ja kesti 1 vuoden. Kyllä tuo kielikurssi mä itse maksoin. Ja sitten 1 vuoden sen jälkeen kyllä se huomasi, että kannatti. Kannatti, koska mä sain sitten opiskelupaikkaa. Joo. Ja sitten opiskelin siellä. Siellä ei ollut helpoa, niin kuin on ollutkin siellä koulussa. Mutta sitten siellä oli juuri opettajat, jotka kovasti rohkaisi minua. Mä muistan näkin yksi opettaja, joka opetti meitä taloushallinto. Ja hän sanoi mulle aina, Riitta, tiedätkö mitä oikeasti tulevaisuudessa saattaa olla tässä. Sä oot todella iso henkilö juuri näissä tehtävissä. Mä vaan nauroin. Sitten mä valmistuin vuonna 2015. Ja huomasin, että mä perustin oma kirjanpitopalvelufirmani. Se on ihan uskomatonta. Ja sitten tietysti jatkoin myös. Ja viime vuonna sitten tapahtui ainakin iso. Mun elämä muuttui ihan, en tiedä mitä mä voin sanoa. He siellä yleisössä on yksi henkilö, joka myös on vaikuttanut siihen, että mun elämä muuttui. Ja se muuttui miten, mihin suuntaan, aivan uskomattoman hyvä suunta. Että mä jopa päätin, että nyt mä jään kotiin. Mä teen sitten mun töitä ihan yksityisenä yrittäjänä. Tällä hetkellä sitten. Ja tänä vuonna sitten, kun te sanoit, eli mä oon päässyt jopa valtuustoon, on saanut sitten myös luottamus kuntalaisilta. Varmasti, koska minäkin luotin tähän maahan ja ihmisiin, sitten nyt mäkin saan luottamus takaisin. Kiitos kovasti. Tämä on hieno esitys. Mitäs me tehdään? Se tuli kiire. Kiitos oikein paljon. Koska tämä oli hieno esitys. Ja toi, ehkä siinä just se, mitä ehkä on tullut näissä aiemmissa esityksissä, se, että tulee kohdatuksi ja tulee nähdyksi, kun sä kerroit, että teitä oltiin vastassa siellä lentokentällä ja sä tunsit, että sä olet tervetullut, sinut nähtiin, suhun sä sait huomiota ja myöskin luottamusta sen kautta, että sua rohkaistu monessa vaiheessa, niin se on ollut varmaan tärkeää kaikille niille askeleille, mitä sitten oot uskaltanut ottaa ja varmasti sen luottamuksen ja rohkaisun kautta sitten saanut niin kuin toivoa siinä, että on mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja elämässä. Ja onneksi olkoon tästä hienosta polusta, mitä oot mennyt eteenpäin. Mä otan tuon ohjelman ja katsotaan. Nyt me siirrytään sitten näihin seuraaviin resepteihin. Tämä oli jo yksi resepti onnistumisiin, oli tämä Ritan esimerkki. Ja tietenkin sitten sä oot paljon
paljon tuota itse kouluttautunut ja ollut sitkiä, että se piti vielä sanoa siinä, että oot sekä kielikursseja että muuta koulutusta sitten hankkinut, että se ei ole pelkästään se ympäristö, vaan myöskin se sinun kaikki ponnistelut. Mutta sitten siirrytään seuraaviin osioihin.